Onko kaupallinen mainonta pelkästään siis kompromissien teko? Niin kuin tässä juteltiin, parhaat jutut tulee siitä, että uskalletaan riittävästi heittäytyä. Joo. Tarve rakentaa uniikkeja asioita, jotka erottuu siitä valtavasta massasta, mitä on. Ja tänä päivänä varmaan ihan samalla tematiikalla edes saisi tehdä. Sen kerran voi tehdä. Voi tehdä, mutta ei tarvitse enää. Siitä niin vaikeasti. Ja tuosta on leikattu pois ja päästään takaisin. Voiko luova visio ja insinöörimäinen tarkkuus kohdata? Miten mainostoimiston ja tuotantoyhtiön ideat sovitetaan yhteen teollisuusyritysten markkinointistrategioiden kanssa ja ennen kaikkea kuinka näkemyksiä myydään asiakkaille, jotka tuntevat tuotteensa, mutta eivät välttämättä mainonnan pelisääntöjä. 3. jaksossa keskustellaan siitä, mitä tapahtuu, kun mainonnan ja teollisuuden maailmat kohtaavat. Vieraana ovat tuotantoyhtiö Brave Tedin luova johtaja Jouni Kuru ja mainostoimisto 4D:n toimitusjohtaja Mikko Granström. No niin. Eli Brave Tedin luova johtaja Jouni Kuru ja mainostoimisto 4D:n toimitusjohtaja Mikko Granström. Tervetuloa. Kiitos paljon. Enpä niin, että Mikko, kerro heti alkuun vähän sun CV:tä. Joo. Mitä sä oot tehnyt? Mainosalalla ja ollut sen yli 20 vuotta. Tänään kun puhutaan liikkuvasta kuvasta ja mainoselokuvista, niin oikeastaan sitä kautta tullut alalle TV-ohjelmien ja sitten aika nopeasti ruvettiin tekemään ihan perinteisiä mainospotteja silloin, kun esimerkiksi Maikkari oli voimissaan ja aluemainonta Maikkarilla oli voimissaan aikaa ennen YouTubea, aikaa ennen somevideoita. Totta kai tehtiin paljon yrityssisältöjä ja yrityselokuvia tämän tyyppistä ja oikeastaan nähnyt sen koko sellaisen niin kuin kerronnallisen tai oikeastaan formaattimurroksen tässä, mikä on yksi kiinnostavimmista asioista. Ja kun puhutaan tänään, miten mainoselokuvalla ja videoklipeillä ja muilla somevideoilla ilmennetään asioita ja halutaan viestiä vaikka kaupallisia asioita, niin se on ollut se yksi kiinnostavimmista, että minkä takia tässä yhä ollaan. Okei. No mites, Jouni? Joo, mulla on nyt täyspäiväisesti 7 vuotta Brave Tedin kanssa liikkuvan kuvan visuaalisen suunnittelun ja tavallaan tämmöisen niin brändillisen kerronnan niin tekemistaustaa. Eli opiskellut Taideakatemiassa kuvaveistoa ja sitten seilannut opiskeluaikana niin erilaisten opiskelijatuotantojen ja muiden puitteissa niin teatterin ja leffan puolella. Ja ottanut valokuvia, tehnyt julisteita, tehnyt lavastusta, äänisuunnittelua, valosuunnittelua ja vähän niin kuin sen kautta innostui siitä kerronnallisesta haasteesta, mikä tavallaan mainonnassa. Eli se on niin kuin taidetta, milloin selvä määritelty funktio monesti. Näin mä itse sen niin kuin näen, tai se on ollut se mun polku. Nytten pitkälti rooli on määritellä, mitä tehdään, miten tehdään ja joko sitten tuottaa, ohjaa tai tukea sitten meidän tiimiä tekemään sitä. Olette mainonnan ammattilaisia. Nyt kiinnostaa, mikä on lempimainos ikinä? Siis oma tekemä vai joku muu? Ihan meillä on aika. Saat kertoa. Tehdään lista. Haluatko sä Jouni aloittaa kuitenkin? No mä voin sanoa ihan ekan, mikä tulee täysin assosiatiivisesti mieleen on joku, se on varmaan Ysäriltä, eli mennään semmoisen niin kuin aina heti hyvän maun rajoille. Ei ehkä tässä tapauksessa. Se on eri podcasti sitten, mitä me ruvetaan tekemään. Tässä kuuluu vaan semmoinen pii seuraava. Eri rajapinta. Mutta näyttävä toteutus, Kari Grandi, Janoisten sankari, on niin kuin liikkeellä. Ja se on ehkä eka semmoinen. Voi olla, että se on tälleen assosioitunut, kun on fiilistellyt vanhoja mainoksia sitten jälkeenkin, mutta se on semmoinen ekoja mitä niin kuin tulee mieleen. Ja toinen skene on vanhat lelumainokset, missä mennään niin kuin siellä actionin sisällä. Ja sitten jos yhden tosi tarkan vielä, niin
jos muistatte TV-shopista semmoisen ääntä pitävän vieheen, joka houkuttelee kalat luokseen, niin TV-shoppia katsoa. Aromipesä oli parempi. Joo, Magic Bullet. Semmoinen niin kuin kalastusväline. Ne oli tosi, siinä oli semmoista vedenalaista kuvaa ja muuta. Mutta miten se oma tekemä? Mä sanoisin, että ehkä se viimeisin, eli tehtiin, tai viimeisimpänä julkaistuja juttuja, niin Turun musiikkijuhlille niin kuin, oikeastaan niin kuin teos yhdessä niin kuin musiikkijuhlien Evelina Salminen sieltä niin kuin siinä suunnittelussa tiiviisti mukana. Sitten Atte Kilpinen tanssijana loi niin kuin upean koreon ja esiintymisen. Ja sitten Philip Zuckerman tuolta Turun Filharmonisesta orkesterista sovitti Sibeliuksen viulukonserttoon. Niin saatiin niin kuin rakentaa semmoinen niin kuin taiteellinen teos. Niin se on semmoinen, minkä vie mielellään hautaan asti. Se on hieno ja vaikuttava kyllä. Mä kans lähden tuosta historiasta vielä kauemmin kuin Jouni sattuneesta syystä. Ensimmäiseksi tulee mieleen Heikki Kinnusen nakkimainos, montaks söit 9. Sitten mullakin tuli itse asiassa toi Kari Grandi, se jäi hyvin mieleen silloin aikoinaan ja myöskin sitten toi tuplan patukkaa tarjolla, mitä tänä päivänä varmaan ihan samalla tematiikalla edes saisi tehdä. Sen kerran voi tehdä. Mutta ei tarvitse enää jakaa. Puhutaan varmaan näistä soveliaisuusasioista ja muistakin tuossa vähän myöhemmin. Mutta sitten missä itsekin on ollut kuitenkin pitkälti 2 000 erilaista mainospottia tekemässä eri rooleissa ja välillä tuottajana, tuotantopäällikkönä ja välillä maksajana ja välillä kirstuvartijana ja näin, niin siellä on monenlaisia sellaisia tunnejälkiä sit niistäkin, mutta ehkä sellainen itselleen kaupallisesti varmasti yksi menestyneimmistä silloin aikoinaan tehtiin Pizzaperjantai alkuperäinen juttu Grandiosalle, niin se oli siinä mielessä ja tietysti se, että kun siitä jäi vielä sitten se varsinainen teema ja päiväelämää tähän päivään asti, niin se oli aika hieno juttu. Sitten yksi sellainen koskettava miehen tieniminen, se Maikkarin noita autourheilun Formula 1-rallia ja muita siihen tematiikkaan kuuluvia mainosti ja silloisessa työpaikassa tuli Marikalle terveisiä, joka oli tuottajana siinä ja Dome Karukoski ohjasi ja vahingossa myös piikkas, kun hän oli niin koskettava lauantai-aamun soundi siinä, mutta se tarinankerrollisesti, se voitti myöskin vuoden huipuiskultaa, mutta sitten se oli tarinankerronnallisesti, niin sen suomalaisen miehen elämästä se oli tosi hyvin käsikirjoitettu. Maikkarin silloinen mainostoimisto, olisiko TVV ollut, niin vastasi siitä käsikirjoituksesta ja saatiin toteuttaa se filmi, niin se oli sellainen, minkä kun sen näki ekan kerran, niin ihan aidosti tuli kyynel silmään ja se kosketti. Niin kuin suomalainen mies on automies teema, niin se ei niin kuin tälleen sanottuna nyt kuulostaa ihan siltä, mutta se oli hyvä käsikirjoitus, tosi hyvä toteutus. Ja siinä oli niin kuin nopealla aikataululla, suhteellisen tiukalla budjetilla toteutettu kyllä tosi kattava ja hieno juttu, että se on jäänyt mieleen. Nyt kun puhuttiin, sä käytit esimerkkinä viimeisintä, mitä sä oot tehnyt, ja siitä tuli mieleen tämmöinen, missä nykypäivänä noin mainokset ei ole välillä enää niin mainoksia, vaan ne on nimenomaan niin kuin teoksia. Niin onko se niin kuin kehityssuunta, missä mainostamisessa mennään, että se tuote ei ole enää ns. Niin se keskiössä oleva, vaan siihen ympärille luodaan isompaa ja isompaa niin kuin materiaalia. Voidaan puhua jossain vaiheessa, voidaan puhua niin kuin lyhyt elokuvista melkein, mitä sinne tehdään mainostettavan tuotteen. Niin onko se kehityssuunta, missä tehdään isommalla budjetilla ja vaikeampia juttuja ja hienompia juttuja? Toivottavasti. Tekemisen puolestahan se on niin kuin aina mieletön niin kuin haaste ja mahdollisuus, kun on resursseja. Mutta mä luulen, että se, mikä on ratkaisevaa siinä, niin ei välttämättä ole se mittakaava, vaan se tarve rakentaa uniikkeja asioita, jotka erottuu siitä
valtavasta massasta, mitä on mainonta ja sisältö. Ja siinä kun pystyy hallitsemaan sen brändillisen otteen, mutta tehdä jotain uniikkia, niin ollaan homma äärellä. Joo, se on niin kuin tällainen hyvä ja yksi tutkintalinja niin sanotusti. Toinenhan on sitten, että minkä toi some on tuonut ja erilaiset niin kuin YouTubet ja tällaiset, niin kuin itsekin hyvin tiedät, niin tällaisia huumoriklippejä, niin se, että sä saat ne toimimaan, niin se on tietyllä tavalla vielä vaikeampaa. Että se kässäri ja aika usein sitten halutaan tehdä jonkunlaisia hahmoja ja välillä ne onnistuu ja välillä ei. Noin niin kuin ihan, miten nyt sanoisi, taiteellisessa mielessä ja tuotannollisessa mielessä, mutta myöskin sitten kaupallisessa mielessä. Että ei sitä aina vaikka se olisi kuin, että nyt tämä on hauskaa, että tästä tulee kyllä nyt. Kyllä tämä lähtee viraaliksi, niin ei se välttämättä aina lähde. Ja sitten puolivahingoksi saadaan aikaa sellainen jollain tavalla hyvin koskettava hahmo, mitä voidaan jatkaa. Me ollaan yksi juttu tehty yhdessäkin, mitä jatkettiin monta vuotta. Ja se toimi siinä heidän kontekstissaan hyvin. Ja sitten taas toisaalta sitten tämä huumorijuttu, niin sitten kun tulee joku tällainen viraalihitti, niin kuin Porisuhdeneuvoja tuli silloin, niin se oli hyvä esimerkki. Mä sanoin tuossa meidän suunnittelijoille, että lyödäänkö vetoa, että monta tuntia menee, kun ensimmäinen asiakas soittaa, että nyt tarvitaan tällaisia huumorivideoita. No seuraavan päivänä ne soitti vasta, mutta mikä on ihan luonnollista, koska siinähän oli monta juttua sitten. Siinä meillä ei ollut, se oli kollegoiden tekemä ja siinä oli hyvät tuotantoarvot, siinä uskalsi asiakas, tässä tapauksessa kaupunki heittäytyy. Siinä oli siinä kontekstissa Porissa kaikkien tuntema ehkä hieman kontroversiaali kaupunginjohtaja, joka oli eläkkeelle jäämässä, niin eihän hänellä ollut enää mitään menetettävää. Sitten oli Joonas Nordman, loi siihen hienon hahmon, ja sitä kauttahan se toimii ihan sillä tavalla taas valtakunnallisesti. Et ei tarvinnut välttämättä tietää sitä muuta kuin, että Pori on vähän tuolla erikoinen paikkakunta. Niin se toimii niin kuin aika monellakin eri tasolla sitten taas. Niin, ja siinähän on varmaan, voisiko siinä olla se, että Porin kaupungin oli helpompi ottaa riski kuin perinteisen mainostajan, jos puhutaan niinku tuotteesta, mikä sulla on. Porin kaupunkihan ei ole mikään hirveän hyvä tuote, mutta niin, että uskallettiin siis sen takia, vai miten se riskinotto niinku tavallaan noissa yleisesti firmoissa? Ne on sanova jo. Joo, sori. Niin, yksi näkökulma tulee, että siinähän on yksi semmoinen niinku porilainen kulttuuriasia, joka saattoi vähän niin kuin kylvää maaperää, oli Pieruperse, joka on ollut niin kuin järjetön hitti. Katsotaan somestamista. Ja sehän niin kuin koskettaa semmoista porilaista sielua niin kuin monella tavalla. Sehän tuo välillä sen niin kuin esiin sen niin kuin porilaisen. Niin se saattaa, niin kuin, joko siinä saattaa olla havainto siitä. Niin aika oli oikea. Aika oli oikea. Joo. Mutta on siinä, tuohon mitä Kalle sanoit, niin siitä riskinottokyvystä ja muusta, niin kyllä varmasti näinkin, mutta sitten toisaalta niin kun tässä on ollut ilo menestyksellä palvella muutaman muun kaupungin viestintä- ja markkinointi-ihmisiä, kun tietää, että se on yksi maailman epäkiitollisimmista hommista, kun sä koko ajan pyllistät johonkin suuntaan, ja sitten on se sitten kuntalaiset, kaupunkilaiset, poliitikot jonnekin, ja yleensähän mitä tahansa teet, niin se on väärin tehty. Ja siinä kohtaa, kun se onnistuminen tulee, ja pystytään niin kuin, näyttämään, että hei, tästä tulikin hyvä juttu. Niin kuin me tehtiin esimerkiksi Forssan kaupungin äänibrändäys. Tehtiin siis tunnusmusiikkia ja muuta, niin sinänsä kuulostaa vähän absurdilta konseptilta, mutta se toimi tosi hyvin. Sitten saatiin aika hyvä siihen viitekehykseen kuuluva juttu ja tietyistä syistä, esimerkiksi siitä, että kuka siinä oli säveltäjänä, niin Hesarin kulttuurisivut tarttu siihen ja teki siitä tosi hyvän jutun, joka oli sitten pelkkää positiivista näkyvyyttä asiakkaalle, niin toihan on se myöskin, mitä pyritään saamaan aikaan silloin. No missä kulkee sitten raja tehokkaan viestin ja sitten taas rohkean taiteellisen mainonnan välillä? Se on hirveästi niin kuin siitä asiakkaan ja sen suunnittelijan tämmöisestä vuorovaikutuksesta kiinni. Mä sanoisin, että silloin kun on tarpeeksi rohkea asiakas, joka on myös vaativa ja haluaa jotain, joka
jolla on myös tämmöisiä taiteellisia tai kerronnallisen irrottelun niin kuin haluja, toiveita tai vaatimuksia, niin silloin sille tekijälle on niin kuin mahdollista tehdä sitä. Eihän niin kuin toimeksiannon pohjaltahan niitä projekteja tehdään ja sitten sinne voidaan tarjota ratkaisuja, jotka on rohkeampia. Monesti se on sellainen spektri, että on niin kuin tyypillisempää tai että jos nyt lähtee, niin vedetään niin tuonne oikein kunnolla irrottelemaan. Niin se on aika paljon viime kädessä siitä niin kuin tila- ja rohkeudesta. Joo, ja sitten niin kuin toivoisin aina, että kun mekin ollaan mielestämme aika, ja ainakin pitkä linja, mutta väittäisin, että meidän tekijät esimerkiksi suunnittelusta puhutaan kovan luokan ammattilaisia, että luottakaa, että me ei tehdä mitään ihan niin kuin idioottilaista oikeasti, koska niin kuin meillä on myöskin vastuu sille asiakkaalle siitä, että se tietenkin, että se homma toimii, mutta B, että se ei ole mitään niin kuin ihan hölmöä. Ja siinä on niin kuin tämä se helposti siinä käy, varsinkin jos on joku rohkeampi idea, niin kuin Jouni sanoi, niin ruvetaan niin kuin, jopa ehkä tiedostamatta, niin jos nyt tehdään hauskaa, mutta ei nyt liian hauskaa, niin ruvetaan ihan turhaan itse sensuroimaan. Koska sitten niin kuin monesti on nähty, että ne, niin kuin tässäkin juteltiin, parhaat jutut tulee siitä, että uskalletaan riittävästi heittäytyä. Mutta ei se sellainen niin kuin räävitön kieli tai tietynlainen huumori tai muuta, niin pitää sitten myöskin ymmärtää tekijöiden, että se ei niin kuin joka paikkaan sopi. Ei, kohderyhmä ja asiakkaan niin kuin tyyli tavallaan, että pitää sopia siihen. Tietyllä tavalla niin kuin melkein kaikki on mahdollista, mutta sitten ne ratkaisut siinä suunnittelussa tai niin kuin luovassa puolessa, niin niitä pitää kummuta sieltä sit asiakkaan identiteetistä ja siitä maailmasta. Ja sitten ne on perusteltuja. Sitten niillä on mahdollisuus toimia. Kaikki on mahdollista. Niin kuin takavuosina oli aina se, että täällä on budjettikeskustelu, että mainostoimiston idea, että Madonna ratsastaa saliin valkoisella norsulla, alkaa mainoselokuva. Joo. Meillä on 5 tonnia käytettävissä tyyppisesti. Just näin. No missä vaiheessa sitten luovasta ideasta aletaan leikata? Mitä se sitten perustellaan sille asiakkaalle? Semmoinen vaihe, missä esimerkiksi kun on ollut esittelemässä sisältöjä, että mitkä ne niin kuin luovat ideat on, niin monesti siinä kohtaa se saattaa niin kuin valikoitua semmoinen niin kuin ajatus, missä ehkä on vähän jo viilattu. Tai sitten tämä parin komitean läpi tai boardin läpi, kun kulkee, niin sitten viilataan ne särmät pois joko niin kuin aiempien kokemuksien pohjalta tai sitten semmoisista, että me ei tämmöistä voida tehdä, vaikka ehkä voisi. Joo, kyllä sitten tuossa muuten, mä tartun tuohon aiempien kokemuksen pohjalta. Nyt täytyy muistaa sitten, että siellä niin kuin asiakaskin, meidän asiakas, ostava asiakas vastaa omalle yritykselle, heidän asiakkaille ja muille. Ja jos heillä on esimerkiksi meidän alan toimijoista syystä tai toisesta huono kokemus tai joku ei ole kuunneltu, tämä on aika tärkeä juttu, että ei ole kuunneltu niitä asiakkaan toiveita, niin kyllä mä ymmärrän sen ihan täysin, että siellä sellaisia pelkojakin on. Ja sitäkin pitäisi aina muistaa. Pitää muistaa, niin kuin totta kai aina puhutaan, että pitäisi haastaa tekemään parhaansa ja muuta, mutta se pitää ymmärtää se inhimillinen puoli siellä myöskin. Ja mä korostan, mä sanoin aikaisemminkin, että meillä on vastuu niistä asiakkaan rahoista siinä kohtaa. Kyllä, ja se semmoisessa tilanteessa, että se suunnitteluprosessi vie johonkin rohkeeseen, niin kyllä siinä täytyy olla niin kuin se on niin kuin perusteltu ratkaisu. Siinä on niin kuin tavoite ja syy. Ei se ole sen takia, että tekijä haluaa tehdä. Tai se voi olla, mutta ei se saa olla sitä. Meillä niin kuin se kaikki suunnittelu lähtee siitä ymmärtämisestä. Että sitten se varmasti, että se dialogi tavallaan sen niin kuin asiakkaan brändin, sen idean ja sitten sen toimintaympäristön, mihin kuuluu sitten päätöksentekijät siellä, heidän asiakkaat, nämä muut yritykset. Joo, ja joskus aikaisemmin on ollut, en jaksa uskoa, että tänä päivänä edes on niin mahdollista, mutta muistaa kun tehtiin mainoselokuvia, niin suunniteltiin, että ne kuvataan Etelä-Afrikassa tai jossain muussa maassa sen takia, tai Kaliforniassa, että pääsee tekijät reissuun. Niinkin on tehty. Niin kuin mikä oli sinänsä niin kuin ihan käsittämätöntä. Joo. Mä oon ollut kuvaamassa Floridassa
silloin noin RAY-mainokset. Niin. Ja perustelu oli se, että siellä on kesä ja me tarvitaan kesämatskua, niin oli pakko lentää sinne. Luonnollisesti. Ja sinnehän sattumalta tuli siis niin kuin tietenkin myös kuvausryhmän lisäksi niin kaikki RAY-pomot sellaisen niin kuin seuraamaan kuvauksia. Mutta sitä tehtiin paljon ja muistan silloin myös muutama kaveri just Afrikassa kuvattiin jotain Valion mainoksia ja automainoksia ja kaikkea tämmöistä. Joo, jälleen kerran, että jos se on oikeasti perusteltu, mutta kyllä se silloin joskus aikoinaan vähän jäänyt sellainen haisu tietysti jutusta, että se ei välttämättä Ja sitten toisaalta niin yksi asiahan, mikä on muuttunut, niin on teknologia. Eli pystytään oikeasti niin kuin luomaan se illuusio siitä ympäristöstä, studioympäristössä ihan eri tavalla, että se ei oikeasti näytä enää studioympäristöltä. Joo, green screeniltä. Niin kuin silloin joskus, kun niitä on sitten tehty sillä tavalla, se on vähän niin ja näin. Joo. Et sekin on hyvä muistaa. Kyllä. Onko se vaikeaa löytää loppujen lopuksi se niin kuin sama kieli tai dialogi mainostoimisto- ja tuotantoyhtiöiden asiantuntijoiden ja sitten taas sen tilaajan, niiden insinöörit, markkinointivastaavien kanssa? Ei, kun siis tietenkin joskus on näitäkin kokemuksia, varmasti kaikilla on, mutta sitten kun sulla on niin kuin oikeanlaiset kumppanit oikeanlaisiin juttuihin, että niin kuin meilläkin on, me tehdään heidän kanssa erittäin hyvää yhteistyötä esimerkiksi, meillä on muitakin tahoja, pitää niin kuin tuntea ne ihmiset ja luottaa, että kyllähän se lähtee sitten sekä asiakkaiden että kumppaneiden kanssa siitä henkilökohtaisesta luottamuksesta. Että näiden kanssa on kiva tehdä töitä ja sitten ne on ammattilaisia ja sitten ne soveltuu tämän tyyppiseen juttuun. Niin ne ei sinänsä ole monimutkaisia asioita tai ei kuulosta siltä, mutta kyllä ne hyvin paljon siihen niin henkilökemiaan mun mielestä liittyy. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Se oli vilpitön. Meillä on maksettu puheenvuoro. Ei, ja se on ihan molemminpuolinen. Että jos mä ajattelen niin itse, että mikä se meidän palvelu on, niin se on niin kuin kaikki se suunnitteluprosessin kuvaaminen asiakkaalle tai ne keskustelut, ne on tavallaan niin kuin sen luottamuksen tukemista, että otetaan se tämmöinen niin kuin leap of faith siitä ideasta siihen lopulliseen toteutukseen. Koska sehän on niin kuin kaikkien päässä vaan tietyllä tavalla. Se, että mitä tässä nyt tulee. Niin sitten jos se luottamus niin kuin rakoilee, että saako ne nyt tehtyä tämän tai vastaako tämä nyt tarkoitustaan tai vähän nyt oli jotenkin hämärä, niin sitten se tulee olemaan tosi vaikea se prosessi. Mutta silloin kun se pystytään, niin kuin, ratkaisut on perusteltuja ja on kuunneltu asiakasta ja oikeasti tiedetään, että tehdään mitä osataan ja voidaan tehdä, niin silloin se hyppy on niin kuin helppo ottaa yhdessä. Koska se lopputuloshan on sitten se, mitä se niin kuin on. Sitten kun se on tehty ja kuvattu ja budjetti käytetty, niin jos se ei vastaa, mitä lähdettiin tekemään, niin se on niin kuin iso epäonnistuminen toimistolta ja tuotantoyhtiöltä tavallaan. Se on just se luottamus siitä, että ne resurssit, se vastuu niistä asiakkaan rahoista tavallaan ja se siitä tehtävästä. Joo. Niin ja sitten tietää, että ei tarvitse enää tehdä niin heidän kanssaan. Ei yhden kerran vetää. Oikeasti sellainen niin kuin työn jatkuvuus, niin sehän perustuu niin kuin hyviin kemioihin, totta kai luottamukseen ja ammattitaitoon ja siihen että sit saadaan myöskin niitä tuloksia aikaiseksi. Just prosessina, että jos oli viittaus tuohon niin kuin insinööri- tai teollisuusyritykseen, niin siinä pystytään esimerkiksi tuotannossa määrittelemään kappalehinta tai tekemään prototyyppiä, toistamaan niitä, mutta sitten luovan työn niin kuin ostamisessa ja myynnissä on se haaste, että siinä myydään ainoastaan se, että se usko siihen, että noi voi tehdä, mitä ne sanoo, että ne tekee. Joo. Totta kai se pitää, niinku, se laskentakin niinku perustuu johonkin. Se perustuu yleensä siihen, että yksinkertaiseen asiaan, että mitä nämä meidän ihmiset ja kalusto ja tämä kustantaa. Ja sitten toinen asia on se arvo, mitä me uskotaan sillä olevan asiakkaalle. Ja sehän on vähän sellainen, niinku, aina mistä keskustellaan sitten. Se ei tarkoita sitä, että siellä olisi valtavia isoja katteita päällä, mutta niin kuin kaikessa liiketoiminnassa pitää olla myös kate. Sen takia se on liiketoimintaa, sen tehtävä on tuottaa myöskin mutta se on eri asia kuin rahastaminen. Niin, on just näin. Jos vaikka
vertaa leffoihin, niin jokaisella on lempielokuvia, on elokuvia, joista tulee kulttuurisia ilmiöitä, ihmiset pukeutuu makeisiin vaatteisiin ja painaa tuolla kadulla, koska ne on nähnyt sen 10 vuotta sitten. Niin mainonnassa on ihan sama, että mikä se vaikuttavuus on, että se arvo siitä työstä voi parhaimmillaan olla niin kuin tosi merkittävä tai rakentaa niin kuin isoja ilmiöitä, niin kuin tämä, no esimerkiksi tämä Porisuudenneuvoja. Se niin kuin selvästi teki aaltoja tuonne niin kuin suomalaiseen mainoskenttään. Kyllä. Se on kyllä totta, kyllä. Siis kaikki yrittää tällä hetkellä hakea omaa Porisuudenneuvojaa. No vieläkin. Niin. Joo. Että kyllä se, joo. On, ja sitten kyllähän Suomessa on niin kuin tässä sekä viihteessä että mainonnassa sen niin kuin sketsihahmo perinnehän elää voimakkaana, että onhan se ollut läpi vuosikymmenten. Joo. Onko kaupallinen mainonta pelkästään siis kompromissien tekoa? Vai voiko taiteellisuus ja bränditavoitteet olla tasapainossa? Pitääkö tehdä kompromisseja? Tiukka. Siis joo, varmaan prosessissa kompromisseja, mutta se, että etteikö se voisi olla mainoselokuva esimerkiksi niin kuin, miten nyt sanoisi, elokuvallisilla arvoilla ja ilmeeltään ja äänimaailmalta ja muulla niin kuin korkeatasoinen, niin eihän ne ole mitenkään toissa poissulkevia, vaan se on ehkä vaan vähän vaikeampaa, mikä on mun mielestä tekijöiden kannalta se yksi kiinnostavimmista jutuista. Että. Se on ehkä, se on ehkä niinku siitä, nyt meni vaikeaksi. Se on hyvä some-kontenttia. Kova kyssäri. Ei, siis mä ajattelin itse siitä, että niin kuin tämmöinen poliitikko vasta, mikä on kompromissi? Eli tavallaan, että onko kompromissi se, että tehdään niin kuin asiakkaan brändin näköinen juttu. Niin jos se ei ole kompromissi, niin sitten mä sanoisin, että on aika helppo tehdä kompromissitonta, kun tehdään perusteltuja ratkaisuja. Sitten jos halutaan niinku ruiskia ne hommat vaan niinku jonnekin ja tämä on tämä juttu, niin sitten sä joudut tekemään kompromissin, jos sä joudut kuuntelemaan asiakasta. Mutta kun se lähtökohta on se, että ollaan aina tekee tehtävää, aina suunnittelee johonkin tarkoitukseen asioita, niin se on dialogi. Että sitten semmoisessa vaiheessa, onhan silleenkin käynyt, että on niinku käyty se dialogi ja nyt tässä on tämä, mitä tehtäisiin. On moodboardit ja kässärit ja kaikki. Ja sitten tulee niinku höylää ja vedetään kaikki särmät pois ja sitten hävii tavallaan se juju. Niin kyllä silleen joskus on käynyt. Mutta se on ehkä semmoisen niinku tekijän itsevarmuuden kautta, että kun on nähnyt ne eri prosessit ja muut, niin on myös niin kuin sanonut. Että se pikkasen on vaatinut niinku hikeä ja kanttia sitten niin sanoa, että nyt jos tämä muutetaan, niin sitten tämä ei enää toimi. Tehdään tämä mieluummin näin, niin sitten toimii. Niin se on sitä ammattitaitoa, mitä toivoo varmaan. On, mutta jätätkö sä Jouni kaupat tekemättä, jos asiakas sanoo, että ei? Mä teen sitä heille kuitenkin aina. Niin. En mä sitä niin kuin jätä tekemättä, mutta se on vaan tosi sääli, jos se viestinnällinen tavoite, fiilis, brändi ja muu, että se niin kuin katkee se suhde, mitä tehdään. On tarkoitus piirtää hevosia, mutta piirretäänkin hiiriä. Mä sanon nyt suoraan, että minäkään en jätä kauppoja tekemättä, mutta kyllä se tietysti on niinku rehellistä kertoa se asia, että hei, nyt tästä tulee tämmöinen, se voi toimia, tai sitten just toi, mitä sä sanoit, että tehdään vähän eri tavalla ja se toimii paremmin. Sitten jos asiakas silti on sitä mieltä ja hänenkin pitää tietysti uskoa omaa juttuunsa, niin sitten se on ihan fine. He maksaa leivän kuitenkin. Niin, ja sitten löydetään tapa saada se toimii. Yksi mikä on, niin on se, että tehdään versioita sitten. Et vaikka kuvauksessa, että jos on joku laini, että onko se niinku liian raju kässärivaiheessa, niin sitten jätetään niinku optio ja sitten kokeillaan se ja sitten leikkauksessa voidaan kokeilla, että onhan tämä nyt sitten kuitenkin paljon parempi. Tai sitten se olisi ollut ihan mettää, että onneksi oli tämä easimpi versio. Joo. No mihin kanaviin ja formaatteihin filmejä tehdään tänä päivänä ja miksi? Ja mitä erityisvaatimuksia niillä on? Oliko tarpeeksi kysymyksiä siinä? Oli runsaasti. Tehdään siis tietysti niin kuin yhä ajetaan perinteisiä mainoselokuvia ihan lineaarisessa telkkarissa, mutta jos
Mediatalot on keksinyt sen Total TV-nimikkeen, eli se on sitten kaikissa heidän nettialustoillaan ja somealustoilla myöskin, josta pyritään tietysti löytämään mahdollisimman monta kanavaa, ottaa asiakkaan rahat, mutta myöskin sitten niin kuin viestiä se asia ja sitten nuo someformaatithan tietysti niin kuin esimerkiksi TikTokin tulo on tuonut sen, että pitää niin kuin miettiä se. Sinne ei voi sellaista perinteistä mainosta, tai se ei toimi siinä formaatissa. Ja toinen on tietysti tämä pystyvideoformaatti kaiken kaikkiaan niin kuin teknisesti, mutta se on sinänsä mielenkiintoinen, että sen saman tarinan saisi menemään läpi eri kanavien. Ja nyt on ehkä nähty myöskin esimerkiksi elokuvamainostamisessa sellaista pientä renesanssia, että siellä esitetään itse asiassa, ne on monesti kansainvälisiä, mutta myöskin suomalaisia, niin tehdään korkealaatutason juttuja tietämällä, että se esitetään nimenomaan ensisijaisesti elokuvateatterissa. Sekin on aika hienoa. Kyllä. Hienoa ja itse asiassa avaa mahdollisuuksia sielläkin, jos se rakennetaan se kampanjointi niin kuin, muun muassa siihen nojaten. Niin tosi kiinnostavintahan siinä on se, että se on tosi monipuolisesti ja sitten pitäisi niin kuin meillä esimerkiksi pitäisi ja useimmiten onkin niin näkemys siitä, että missä se toimii ja miksi. Ja sitten kun sillä voi olla niin kuin, monesti on selkeät kohderyhmät, monesti on tämmöinen, että me halutaan tavoittaa ihan kaikki. Niin sitten ruvetaan käymään sitä keskustelua, että missä meidän kannattaisi nyt sitten yrittää tämä ihan kaikki. Ihan kaikkiaan ei koskaan oikeastaan ihan kaikki, vaan on ne tietyt. Ja mitä enemmän sitten taas toisaalta asiakkaalta saadaan sitä dataa, että ketkä heiltä sitä tuotetta tai tuoteryhmää tai palvelua ostavat ja milloin ja missä, niin sehän auttaa siinä myöskin sit siinä ihan suunnittelussa. Monikanavaisuudessa nykyään on niinku se, että lähtökohtaisesti materiaalit tehdään niin, että se sitten taipuu. Joko se sama tuote, jos tehdään vaikka niin kuin mainosfilmi, joka on vähän tuotetumpia, on näyttelijät ja miljööt ja puvustetaan, lavastetaan ja satsataan siihen visuaalisuuteen. Että se on niin kuin brändin mukainen ja tarinan mukainen sisältö. Niin se pyritään tekemään niin, että se voidaan hyödyntää eri kanavissa. Ei välttämättä se sama filmi, että se tämmöinen niin kuin herofilmi, mutta että sitten siitä teasereita tai tiivistettyjä versioita rajattuja eri kuvasuhteisiin ja eri alustoille. Mutta sitten jos ajatellaan niinku tuotantokokonaisuutena, niin vaikka tämä TikTokki ei sama mainosfilkkaa välttämättä kannata pyörittää, mutta sinne voi tehdä sitten PTS-materiaaleja siitä, vaikka kuvauspäivästä. Että se on tavallaan semmoinen niinku että on ehkä perinteikäs tapa ajatella, että tehdään filmi, mutta se on aina tavallaan tehdään mediakokonaisuus, varsinkin nykyään. Että se ajetaan sitten eri kanaviin, stillit ja lyhyt videot ja PTS ja päävilkka. Joo, ja on se totta kai ihan luonnollista on, että ne, jotka niitä ostaa siellä asiakkaan puolella, niin heidänkin niin kuin ymmärrys ja ammattitaito ja muu tästä kaikesta kehittyy, mutta että yhä on niin kuin, kyllä meillä on mun mielestä niin kuin molemmilla se rooli kertoo myöskin asiakkaalle, että hei, no ei ehkä hei tänä päivänä tehdään näin, mutta niin kuin se, niistä mahdollisuuksista. Eli tästä voi olla, niin kuin, sehän on yksi osa sitä lisäarvoa, että tästä voisi olla teille vielä enemmän hyötyä, jos tekisimme tämän asian näin. Kyllä. Harvempi on tilaukset, että hei, ottaisimme yhden mainosfilmin, kiitos. Tehkää, tässä on rahat. Tässä on rahat. Lisää niitä, kiitos. Mutta tavallaan, että ehkä se, niin kuin missä jos haluaa ajatella tai kaivaa jonkun haasteen, niin tavallaan se, että kuvallisessa ilmaisussa täytyy huomioida, että sen voi sitten leikata pystyversioksi sen samaan videon. Käytännössä ikinä ei pysty kuvaamaan yhtä aikaa, nyt ei ainakaan pysty, mutta tavallaan, että kuvataan erikseen niin pystyveto ja vaakaveto. Että siinä harvemmin siinä päivässä on siihen mahdollisuutta. Eli sitten tehdään sommitteluratkaisuja tai kuvatessa on niin kuin suoja-alueet screenillä ja nähdään, että no tämä sommittelu nyt menee siihen pystyynkin. Niin siinä on ehkä kompromissin paikka, minkä joutuu tekemään. Niin. Joo, ja sitten on, ja kyllä vieläkin on niitä kokemuksia, että
sovitaan, että tehdään esimerkiksi tarinallisia videoklippejä someen varten ja YouTubeen varten, jolloin sillä välttämättä sit kestolle ei ole ihan niin sekunnin päälle merkitystä. Ja sitten esitellään valmis vaikka mainossarja asiakkaalle ja sehän innostuu ja näin. Ja no hyvä, minä olen nyt varannut Maikkarilta 20 sekuntia mainosaikaa näille kaikille. No kun ne on 40 sekuntia pitkiä, niin tässä on taas, ja kyllä mä yritän aina niin kuin kysyä sen asian. Mutta välillä tulee se innostus ja välillä ei muisteta ja olla ajateltu, että ei kun me tehdään, mutta pitäisi aina koittaa niin kuin miettiä, sekin asia useimmiten saadaan ratkaistua, mutta niin kuin kaikki ymmärtää, että jos me on rakennettu tarina vaikka 40 sekunnin ympärille, niin se ei nyt ihan samanlaistu siinä 20 sekunnissa. On jo lyhyt formaatti on vaikka 10-sekkainen TV-spotti, joka sitten on versioitu niin kuin eri kanavia pysty ja 4 ja 4:5 eri kuvasuhteisia muuten, niin ehkä se haaste voi joskus olla, että siihen halutaan ihan hirveän paljon. Että se 10 sekkaa on aika tiivis ja sit siihen pystyy tekemään tosi paljon asioita, mutta se tarvii suunnitella oikein. Että se niin on luonteva ja se rullaa. Lempijuttuni aina, jos tehdään jotain mainosta, niin on se, että neuvottelu siitä, että jos me tehdään tämä mainos, mutta sitten kuvataan sinä päivänä siihen 7 eri häntää, niin saadaanko me käyttää niitä? Koska se mainoshan on periaatteessa sama. No mites, jos tuossa puhuttiin ihan alussa siitä teidän lempimainoksista ja sieltä mentiin tuonne Ysärille ja Mikon tapauksessa 40-luvulle asti. Kyllä joo. Gramofonimainontaan, niin siellähän entisajan mainonnassa, niin kuin tietenkin sketseissä ja kaikissa muissakin on saanut, sanotaanko aika rohkeasti tehdä sisältöjä. Niin pitääkö mainonnassa nykyään olla paljon harkitsevampi, varovaisempi, tarkempi sen sisällön kanssa? No mainontahan on aina ajas kiinni. Tämähän on sellaista aikaa, että media pyrkii saamaan aikaa kohuja. Toki mainonnassa on aina pyritty hyödyntämään myöskin niitä kohuja. Tänä päivänäkin, ja koitetaan saada aikaan viraaliklippejä, mutta kyllähän tämä tällainen niin kuin, julkinen pahastuminen ja sitten se, että tietysti kun kaikki sisällöt on paljon helpommin jaettavissa, niin sitten jos sä nyt oikeasti sit vielä niin kuin teet huonolla maulla asioita ja onnistut saamaan sen vahvasti läpi, niin kyllähän sitä kuraa tulee paljon nopeammin niskaan. Et se on niinku, siinä on molemmat, se on jännä se ristiriita, että pitäisi saada näkyvämpää ja räväkämpää. Ja sitten kuitenkin voi jopa samatkin henkilöt aika usein mielensä pahoittajat on niitä samoin, he tekee sitä ammatikseen. Joskus tuntuu siltä, mutta se on tosi hankala se rajan vetäminen. Eli että pitääkö mainonnassa nykyään olla harkitseva sisällön kannalta periaatteessa? Niin, joo. Mun mielestä ehkä brändit on yhtä aikaa varovaisempia ja rohkeampia. Että ne tavallaan niin kuin, on niin kuin vetoo sinne, että täytyy olla vähän kontroversiaalia, täytyy olla erottua ja sitten taas niin kuin pelätään sitä julkisen myllytyksen niin kuin vaikutusta, joka niin kuin joskushan se on, jos tehdään niin kuin Mikko sanoi, huonolla maulla ja huonoja ratkaisuja, niin se on vaan niin kuin typerää. Ja sitten joskus se onkin, että on äärettömän kulttuurisesti relevantti, vaikka se nyt ei ole niin kuin mairittelevin kulma olla niin kuin jossain julkisen sanan neuvoston myllytyksessä, mutta se, että tai media tai chatti tai mikä ikinä, mutta se tavallaan tämmöinen all publicity is publicity. Niin se ainakin niin kuin pätee. Että sitten ehkä niin kuin brändeille näiden kaikkien niin kuin sisällöntuottajien ja muiden kautta aukeaa semmoinen niin kuin välikäden kautta rohkeus. Eli voi niin kuin, jonkun sisällöntuottajan kanssa tehdä yhteistyötä, niillä on joku tuote, mitä he tekee ihan sitten mitä niin kuin heidän juttu on. Niin ei se sen niin kuin brändin laariin niin pahasti. Riippuu nyt tietysti vähän mitä tehdään. Jokainen voi käyttää mielikuvitusta, mikä on niin ok ja mikä ei, mutta että yhtä aikaa
vähemmän voi tehdä asioita, mutta tavallaan enemmän, kun se tehdään vaan niin kuin oikein ja se vastaa tarkoitusta. Joo, tässä on, kun vuosien varrella on tullut paljon asioita vastaan, niin kuin tässä oli, niin mietiskelin, että mitenköhän tuollainen joku joskus teki eräälle varsinaissuomalaiselle huonekalukauppialle sellaisen erään tunnetun missin kanssa, tällaisen porakonemainoksen ja siitä saatiin hyvät iltapäivälehtijutut ja hyvät myynnit ja niin poispäin. Niin on oikeasti mietiskellyt, että mitenköhän sen siinä kokonaiskontekstissa, mikä silloin on ollut, niin mitenköhän siihen tänä päivänä suhtauduttaisiin. Kun siinä olisi aika monta sellaista tartuntapintaa, mitkä olisi niinku huonoja juttuja. Ja sitten taas toisaalta niin tässä ajassa, ei puhuta nyt mainonnasta, mutta puhutaan vaikka siitä somesta, niin sellainen vastakkainasettelu. Rajapinta on hyvä, niin kuin tänäänkin on havaittu, mutta vastakkainasettelu ja sellainen ihmisten kiusaaminen ja niin kuin suoranainen niin kuin niille vittuilu niin, ja huono maku, niin eihän se mun mielestä mainonnassakaan niin kuin pidä mikään itseisarvo olla tai positiivinen asia. Välillä tuntuu siltäkin, että mitä törkeämpiä juttuja tehdään, niin sen hienompaa on. Niin. Nyt tulee ehkä vähän konservatiivisetä, mutta ei se ole ainakaan toista ihmistä kunnioittava. Ei, kyllä voi tehdä niin kuin kontroversiaaleja juttuja, joka aiheuttaa pahastusta tai pöyristystä tai tuhinaa niin, että se ei ole niin kuin perseestä. Niin ja sitten ei se vastaus saa myöskään olla, että, mutta kun minä olen taiteilija. Ei. Saispa. Niin. Kyllä mä sitä käytän aina. Niin, kyllä me se tiedetään, mutta se on eri asia. Mutta eihän se ole. Ja sitten varsinkin kun mainonna, mitä tuossa tavallaan siitä niinku ihan funktiosta, mikä se tehtävä on tuotantoyhtiöllä tai luovilla suunnittelijoilla tai mainostoimistolla ja sitten taas yrityksessä sillä tilaajalla, joka on tehtäväksi niinku hankkia tämmöisen jutun, jolla monesti on joku tavoite. Niin eihän se tavallaan se koko jutun pointti ole edes tämä, että tehdään mahdottomuuksia tai muita, vaan se on ihan eri tehtävä. Siis tarkoitushan on herättää myönteinen tai sellainen tunne, joka saa esimerkiksi sitten ostamaan sen tuotteen. Siitähän siinä on sitten viime kädessä kysymys. Ja jos se tunne pystytään herättämään siinä katsojassa, niin sitten on saavutettu jo paljon. On ja tavallaan siitä niin kuin oman, jos yrityksen näkökulmasta miettii, mainostavan yrityksen, että se vahva asiakastuntemus ja sitten rajaus voi mahdollistaa semmoista niin kuin perseilyä. Eli tavallaan, että on semmoisia brändejä, jotka tekee tosi niin kuin provosoi, mutta ne provosoi niitä, ketkä heiltä ei ostaisi muutenkaan. Niin silloinhan sä saat sen niin kuin mielipahasta sitä drivea, ja sitten ne, ketkä ostais muutenkin, on silleen, että tää on tosi kova juttu. Joo. Se on harkittu murha. Se on harkittu, joo. Niitä joitain tulee mieleen, semmosia ihan suomalaisiakin, jotka vaikka paljon somessa tekee sisältöjä tai muuta, ja sitten se tyyli on tosi poikkeava, tai niin kuin silleen, että välillä miettii tekin, mitä vittua. Miksi tämä toimii? Niin, just näin. Hyvät herrat, me ollaan ruvettu tässä podcastin jälkipuoliskolla kiroilemaan. Te ootte. Niin. Mä en ole sanonut vittu yhtäkään. Joo, ja sitä paitsi se on sitten eri keskustelu. Hyvät herrat -ohjelma, niin. Mikä tulee somessa, niin se liikkuu erilaisessa ajassa. Joo. Ja tuosta on leikattu pois ja päästään takaisin. Otetaan tämmöinen helppo tähän loppuun, että mikä on teidän mielestä mainostamisen tulevaisuus? Mihin suuntaan se menee? Kyllä se varmaan, siis ainahan tulee uusia medioita ja uusia kanavia, ja uusia somekanavia, varmasti uusia someja tulee. Kuinka monta somealustaa sulla on sun puhelimessa? Mulla somealustaa käytössä, niin... En mä sitä kysynyt. On siis varmaan 20. Erilaisia. 10? Joo, erilaisia. Onko niitä 20? Ei, mutta ei niitä käytössä. Niin. Mutta niin kuin jos ajattelee, että
Että on nämä Instagramit ja Facebookit ja TikTokit ja ne LinkedInit. Mutta sittenhän tässä on vuosien varmaan, ei niitä 20 varmaan, mutta niin kuin paljon be real, mikä kerran päivässä kertoo sulle, sitten sun pitää ottaa se kuva. Siitä mulla tuli se mieleen, koska aina jos on jotkut kuvaukset, missä sä oot paikalla, niin jossain vaiheessa, että hei, kaikki loppuu siihen. Otetaan be real. Se on unohtunut jo, mutta niitä tulee ja kuulin tässä, että Pinterestikin on yhä toiminnassa. Ja itse asiassa tietyissä piireissä hyvin käytössä. Mutta että se mediakenttähän elää varmasti niin kuin, ehkä sellainen niin kuin piirre, että se elää yhä kiihtyvämmällä tahdilla. Eli sitten taas näiden asioiden löytäminen, mistä me on tänään puhuttu tässä, niin ei se ainakaan helpommaksi muutu. Mutta sitten taas toisaalta niin asioiden ilmentäminen, kun on erilaisia paikkoja enemmän, niin tietyllä tavalla sekin sitten taas toisaalta helpottuu. Että eihän tuohon ole mitään patenttivastausta. Niin. En mä sitä hakenut. Joo. ehkä niin voisi itse itselleni tiivistän, että se haaste siitä, että on omaääninen brändi, joka tekee sitä omaa juttua, tulee vaan niin kuin kasvamaan, koska on kaikkien kanavien imu vetää eri suuntiin ja TikTokissa pitää olla jotain sisältöä ja tommosessa kanavassa jotain ja Hesarin etusivu saa olla jotain ja muuta, niin se, että siinä tavallaan semmoinen, voisi ehkä ajatella niinkin, että tietyllä tavalla, kun on hälyä niin paljon, niin pitää vähän niin kuin käpertyä sisäänpäin, kaivaa ne aidot asiat, millä tehdään uniikki juttu siitä omasta brändistä. Ja sitten se, keille se on, sanelee, että minne sitä sitten laitetaan. Just näin. Joo. Kuinka monta somealustaa sulla on? Jos laskee semmoiset niin kuin vaikka Discordit, tämmöiset niin kuin pienyhteisöalustat kanssa, niin kyllä mä luulen, että se on siellä 20. Liikaa. Mutta aktiivisesti. Joo. 15. Tämähän ei on 15. mielenkiintoista niin sattuneesta syystä, että eihän me tiedetä esimerkiksi, onko entistä Twitterin nykyistä Xää vaikka vuoden päästä olemassa. Vai onko se ainoa sallittu alusta. Niin, molemmat vaihtoehdot on olemassa. Kyllä. Just näin. Ja Twitterinkin tilalla on nyt varmaan 5, mitkä niinku porukka niinku hakee sitä samaa. Joo. Kiitos tästä. Kiitos. Olette ammattilaisia työssä. Kiitos Kalle. Ja kiitos katsojille. Tämä oli Rajapinta podcast. Seuraavalla kerralla taas jotain ihan muuta. Moi.